Miten autoa korjataan tai huolletaan? Tähän mä en osaa vastata, mutta toivottavasti joku tuolla autohallissa osaa. Täällä Aviapoliksen toimipisteellä on autoalan perustutkinto ja täällä sitten valmistuu näitä korin korjaajia tai ajoneuvoasentajia. Mennään katsomaan, mitä ne tekee täällä. No niin, Elias, sä opetat mulle nytten, miten tarkistetaan öljyt. Ensin täältä otan tämä öljytikku. Sitten se voi eka pyyhkäistä näin, se voi olla. Sitten dipataan se tuonne uudelleen ihan pohjalle. Ja sitten katsotaan tästä, että se öljy olisi hyvä olla tuohon ylempään väkäseen. Siellä nyt on vähän, se on vaan tuossa puolessa, eli sinne voisi vähän lisätä vielä. Se on noin, niin kuin se on toi kirkas tuossa. Ja sitten sitä vaan lisätään sinne. Millä sä sitä lisäät? Täältä näin, avataan tää tänne näin, sinne vaan kaadetaan sitä öljylissä. Noin helppoa, kun se on. Oh. Nyt mä tiedän, miten siis lisätään öljyä tai miten se edes mitataan tonne. Mikä on täällä Varjassa ollut sun mieleen opiskelussa? Kyllä se on tää itse asia, että pääsee autojen kanssa tekemään. Miten tää ihan sun työympäristö, onks tää miten mukava sulle? Tämä on tosi hyvä työympäristö. Moikka Jere. Kuule, mitä sä oot päässyt tekemään täällä autohallissa? Kaikenlaista tämmöistä renkaan vaihtoa, öljyjen vaihtoa, perushuoltoa, sitten tuossa akselikumin vaihtoa. Eli näin paljon pääsee tekemään jo ensimmäisenä vuotena, joten todellakin kannattaa hakea tänne autoalan perustutkintoon Varjan Aviapolikseen.